Se ei ole nyt hetkeen käynnistynyt, ei ainakaan kovilla pakkasilla edes kokeiltu. Paljon täällä on raatia? Parikymmentä näytti aamulla, en nyt kattonut paljon, mutta ihan liian kylmä. paljon. Akku on ollut latauksessa, näyttäisi täyttä, mutta se on vähän laiskasti jaksanut pyörittää. Mä en tiedä, onko tuo Optima tullut tiensä päähän. Ja yksi juttu on, mikä pitää tarkistaa, niin kuin kaikilla muillakin tubettajilla nyt on ollut jäähdytinnesteet jäässä, niin onko meilläkin sattumalta. Kylläs näin on. Ei kun joo, taisi olla Rebel-versio. Saisi olla jo toisellakin. Katsotaan, mitä se näyttää. Täällä saadaan vähän lamppua. Kyllä ne näyttää ihan nestemäisiltä. Mielestäni on kyllä ne aina tarkistaa. Ja siitä ei saatu nyt hyvää kontenttia sitten. Niin katsotaan, lähteekö se käyntiin. Paatko päävirrat päälle sieltä akun vierestä? Akun vierestä. Painat napin alas siitä. Näin. Noniin. Tablettiin tuli virta ainakin. Noniin, kokeillaan. Bensapumput päälle. Vähän nahkee, mutta lähti. No aika laiskasti pyöritti, mutta lähti kuitenkin. Olisiko akku vähän alkaa huono olla? Joo. No lataus pelaa ainakin. Ajetaan se tohon vähän välimmille vesille ja pustetaan lumet päältä pois. Joo. Täytyy varoa, ettei maalipinta naarmun. Moni kattoo tässä vaiheessa pahasti. Otit sit pienen burniksenkin siihen. Totta kai. Taitaa olla vähän liukkaat renkaat. Joo. Tue Cruising Nightin toimintaa ostamalla kannatustuotteet verkkokaupastamme. Yhteistyössä myös V8 Only. Power to the people. Niin tosiaan Kuittisen Janille ollaan menossa hakemaan sulle turbiinia. Joo, kun tuossa Caminossa on sellainen B-tämä Holesotti ollut iät ja ajat ja se on niinku 3600 on siinä stall speedi mainostettu. Ja toki se ei tommosille tehoille ole tarkoitettukaan, niin
se on karannut nyt 5 tonnia, eli se on niinku rikki entinen. Varmaan porukka huomasikin tuossa videolla, kun ajoin sitä ulos, niin joutui nostaa kierroksia ihan hirveästi, että se lähtee niinku liikkumaan, niin se on aika pommi nyt se turbiini. Niin. Janihan on tosiaan meidän 2 videolla jo esiintynyt ja toinen onkin kaikkien aikojen suosituin video, eli Lada-video. Joka oli jännä, ei me uskottu, että se niin suosittu video olisi, mutta ei sillä hieno. Onhan Ladat hienoja vehkeitä. Joo, varsinkin tää on nopea. Joo. Pitäisikö me Jania vähän haastatella ja kysellä, mitä se on talven aikana touhunut? Voidaan me katsoa, onko se mitään updateja. Niin. Joo. Mitä lukee? Tyhjä alle. Otetaan mitä tarvitaan. No niin, mies löytyi naapuritallista. Joo, olin siinä lämmittelemässä. Joo. No mites Nova? No ei mitään, se on pikkuhiljaa tossa kasapäin menossa. Koneistukset on tehty ja muuta. Kampura on paikallaan ja nyt tarkastusmittaukset on tehty, että pitäisi olla kaikki ok. Joo. Nyt olisi nämä joulu- ja uuden vuoden pyhät ohi, niin paluu arkeen ja alkaisi olla aikaa tehdä sitä. Kyllä. Sulle ei ole Nova täällä. Ei oo, se on kaverin tallissa. Mulla on yleensä ollut aina talveli jompikumpi sitten siellä. No nyt on ollut Lada pidemmän aikaa, mutta nyt kun toi hajosi Nova, niin nyt hain Ladan sieltä ja nyt jossain vaiheessa, kun ton saa siihen vaiheeseen, että rupeaa laittaa paikalleen, niin täytyy käydä vaihtaa. Sitten hakea Nova tähän ja tehdä tohon vielä kausihuolto. Joo, tuleeko mitään isoja juttuja Ladaan? Ei, en usko, että alan tekee. Oli vähän mielessä, että jotain vähän tekisi siihen, mutta ei taida joutaa. Saisi ton Novan kesäksi ajoa, kun sen tietää, että aina on jotain pientä attentaattia ja sitten se kevät tulee niin nopeasti. Sepä se. No, katsotaan me sitä turbiinia. Juu, katsotaan. Niin se piti vielä sanoa, että Lada-videohan on pärjännyt tosi hyvin, että se on meidän paras video, mikä on ollut tähän. Ai jaa, no siinähän on ollut sitten paljon mielenkiintoa. Joo. Kattelin kerran. Joo, niin, kansanauto, että se on vähän erilainen kuin muut noi normiautot ja poikkeava, niin ehkä se sitten kiinnostaa. Joo, kyllä. Tai sitten se on vaan se mun reaktio niin. Sekin voi olla. Siinäköhän olisi nyt sitten. Joo, siinä olisi sulle turbiini. Se on joo. Ainakin itsellä se silloin niissä ensimmäisissä turboversioissa ihan tuntui hyvältä, että Joo. kokeile sä nyt minkälainen se olisi sulle. Kyllä. Minkälaista Starspeedia siellä oli? Se oli siinä jossain 2800-3000, siinä se oli suunnilleen. Joo. Vähän se sitten nousi sen mukaan, että mitä sitten justi otti ahtoja, että niin, mitä enemmän voimaa, niin sitten se vähän nousee. Joo, ja Camino on vähän painavampi. Niin. Sekin varmaan vaikuttaa. Mutta kyllä se kokeilet ja sitten jos on huono, niin otetaan takas. Joo, kyllä mä uskon, että se on ihan niin. passeli. Niin. Varmaan aika paljon parempi kuin se sun vanha verkon paino. Holesotti alkaa olemaan niinku ihan shotti. Että Ei ole enää jäljellä kuin hole ja shot. Niin. Joo, mähän tilasin sitten ton PTC:n niinku ton Pro Streetin rantakarin kautta niinku speksien mukaan, niin mä sitä ennen meinasin silloin, että jos pystyykö sitä modaamaan, ja mä Haaksille soitin ja se ainakin sanoi sitten noilla merkeillä ja noilla tiedoilla, mitä niin sanoi, että pitäisi olla sellainen, että voi modata ja huoltaa ja muuta. Että. Joo. Niin mikäs toi oli merkiltä? Eikö se ole Transmission Special? Joo, Transmission Special, se oli joo. Joo, kyllä. Se oli, että. Ja siinä on se antiballon plateit ja muut, niin se pitäisi olla aika vahvakin. Joo, että se tuli silloin mulla sen Vapari LS:n moro mukana, niin se on ei ole silleen speksejä siitä tarkempia. Joo, kyllä. Joo, siellä on aika tavan luistoa siinä mun BTM:ssä, että se ei ole tommosille tehoille tarkoitettu. Juu. Se on jännä, kun se on alusta asti ollut sellainen niin kuin kuminauha, että se ei niin kuin kunnolla pitänyt uutenakaan. Juu.
Juu. Onko ne kaikki semmosia vai Niin, et sit vaan huono yksilö ollut? kyllä. Et kyllä mä niinku eron huomas hyvin tossa ja sitten tossa uudessa silloin, mutta Joo, onhan se ihan eri tasolla. niin. Mutta sen näkee mitä se on, mutta kyllä se varmasti on sitten parempi, jos se on ihan, että huomaa, että luistaa sulla. Luistaa joo, ja tuolla päästään jotain niin kesken ajelee. Niin, jos se on jo niin huonona, Joo, ei että... sillä uskalla enää, kun se voi Joo. valjata kiinni. Katsotaan saadaan me tuolla se taka-akseli entiseksi. niin, ai niin, sulla on pieni akseli vielä siellä. Joo, katsotaan jos sais jotain siihen kehitettyä myös. Siitähän tulee hyvää kontenttia, kun me öljytään 5.0 sillä kymppipultilla. Jep. No hyvä, tehdään siitä kaupat. Joo. Joo, kiitoksia. Joo, Yes. kiitos, moi. Moro. Auto ehti jäätyä. Äkkiä Honda käyntiin. Lähteekö? Lähtee. Ai niin, unohtu tehdä näin. Ja nyt olisi limppu tallilla. Ruvetaan siirrottaa vaihelaatikkoa. Liian kylmä vielä. Onko? Odotetaan, että lämpenee. Otetaan lämpötyöstä. Lakisääteinen lämpötila, missä suostun tekee vaihelaatikkoremonttia, on noin 22 astetta. Nyt ollaan aika kaukana vielä siitä. No ehkä tästä voi neuvotella, kun mulla on kylmä monsteri tuossa odottamassa. Niin, sehän se lämmittää. Se lämmittää sydäntä ja mieltä. Jep, ei Joo, muuta aletaan kuin hommia. nostetaan autoa vähän ylös. Lasketaan öljy pois. Ota minkä hajuiset öljyt sulla on siellä. Toivottavasti ne nyt ei ihan hirveän likaiset olisi. Ei siinä kyllä mitään luistamisongelmaa ole ollut tässä Lotossa. Ainoastaan se, että se ei tosiaan aina lämpimänä niin haluaa vaihtaa kolmosvaihteelle niin kuin matalilla kierroksilla. Näyttää ihan terveeltä. Ihan kirkasta. Mitä lähtee kardaani? Täällä näkyykin nyt tätä turbosysteemiä. Kummankin turbon alla on tollanen oma keruusäiliö, missä on huohotin ja pumppu, mikä pumppaa turboota takaisin sitten tonne öljypohjaan. Väärä suunta. Väärä suuntaan. Me ollaan ammattilaisia näissä hommissa. Tää on kohma tai yhteisen näköinen toi akseli. Se taitaa olla vähän jäässä. Stay positive. Joo. Jos jollain on tarjota jotain edullista vahvempaa akselia kuin 10 pulttia, niin laittakaa kommentteja. Ja edullisella tarkoitetaan tästä ilmasta strangea tai 9-tuumainen. tai 12-pulttinen hirveän kokoisilla vetareilla. 12-pulttinenkin voisi kestää tässä meidän käytössä. Siellä on varmaan suurin osa öljystä tullut, niin laitetaan roppu takaisin. Sait se jotain herkkuja naama? Taisi olla ihan vettä, ainakin mausta päätä. Ihan raikasta vettä. Vielä on rauta kylmää. Joo, se ei ihan heti lämpö. Ei. Sittenhän tää tosiaan menee toi ahtoputki niin täällä alla. Siinä on yksi dumppi ja toinen on konehuone. Minkäs kokosta toi ahtoputki tossa? Se on 80 millistä muistaakseni. Joo. Ja itse pakoputket tulee 70 millisenä rosteriputkelta tonne turpaan.
Hyvin nuo pumputkin on kestänyt, kun nehän ei tämmöiseen tarkoitukseen ole ollut tehty. Että ne on tavallaan sellaisia niin kuin öljynsiirtopumppuja. Ja ne jauhaa sitten koko ajan siellä, kun auto on käynnissä. Aina joo, pyörii. Onko sulla niille joku merkkivalo tai joku, mistä sä näet, että ne toimii? Joo, itse asiassa mä lisäsin nyt niin semmoset merkkivalot, että jos ne polttaa sulakkeen, niin sitten se merkkivalokin sammuu. Joo. Niin ainakin tietää sitten. Että nyt on niinku kiire pysäköidä johonkin. Joo, mullahan meni toisesta pumpusta sulake. Mä olin laittanut sinne liian pienen sulakkeen, niin nyt saadut kiinnistyä. Taas mä otan kiinni. Niin se alkaa sitten työntää, kun noissa tosiaan keruusäiliöissä on huohotin tuolla lavan puolella, niin se alkaa sieltä työntää öljyä sitten pihalle. Niin silloin sen jälkeen mä tein sen merkkivalon sinne, että tietää, ettei pyöri. Toki voihan se hajota jotenkin muutenkin, että se sulake jää ehjäksi, mutta... No onpahan joku ainakin. Ainakin yritetty vei. Kauankohan tommonen turbo saa pyöriä kuivana ennen kuin se siitä kipeätä ottaa. Niin öljyhän sinne tulee, kun se tulee Niin se tulee... auton öljypumpusta, mutta sitten se ei mene takaisin, että se sitten työntää sen tosiaan Aivan joo. maahan tai sitten sinne turboimu tai pakopuolelle, jos tarpeeksi kauan. Niin eli todennäköisesti sä huomaat siinä taustapeilistä savuttaa. Voi savuttaa joo ja öljyt valuu maahan. Sitten laitetaan kuppi takaisin. Noin ja Kylmä kardaas. keppi pois. Onko sulla jonkunlainen ote siitä? No niin. Mä lasken sen tähän. Mistä se? Mäkin taas väristänyt. Mäkähän lämmittää mun sormia. Joo. Joo, sitten noin turbiinin pultit pois. Tämä on vähän haasteellinen. Tässä on vain yksi kohta, missä noin pultit tulee pois tuolta välistä. Turbiinin pultit. Niin. Sitten täällä on vielä 2 prikkaa tuo välissä simminä ollut näköjään. Vieläkin täytyy kääntää. Montas pulttia siellä on? Onks tässä nyt niinku 4? Tosiaan siellä ei kaikki ole käytössä samat, mitkä pikkulohkoon laittaa. Niin. Siellä jää se yksi ylimääräinen. Joo. Täytyy ottaa lyhyempi tällainen tuolta lootasta. No lyhyt kuusi joku. Joo, se ottaa tuohon rintapeltiin kiinni. Tää lyhyempi. No ehkä hieman, mutta ei Jos ei, niin lyhennetään sitä. hirveästi. Mä Ihan otan siitä sama pätkän pois. Sittenhän se on lyhyt. Mullakin on suojalasit jo valmiin. Siristys. Ja mä katson täältä puhelimen näytön takaa, niin mä en täällä. No nyt se on lyhyt. Viimeistä viedään. Joo, mä jätän tämän pikkasen vielä valeeseen, niin täytyy irrottaa noi jäähdytinletkut ja shifterin vaijeria. Tarviiko sitä sun ahtoputkea irrottaa? Ei pitäisi tarvii, mä oon kyllä ottanut ton lootan irti silleen, että se on. Juu. Ainoastaan toi kannake tuolle ahtoputkelle, niin se on kiinni tuossa välituessa, niin se täytyy irrottaa se kannake siitä. Joo. Joo. No sitten toi shifteri lähtee tosta. 10 millin kiintoavain ja pieni hylsysarja. Pieni hylsysarja on siinä ja 10 millin kiintoa vaan.
Täytynee tosta. Plumps. Joo, mulla on tässä vaihteessa tuossa toi lämpötila-anturi, kun toi alkuperäinen GMO-purkki, niin se tukee sitä, niin mä saan tonne tabletille. Vaihteesta on lämpötila. Juu, se näkyy siellä suoraan. Vaikka ei sähkölaatikko olekaan, niin saa sen sinne. Olisi tollanen. Sivuleikkurit, otetaan eikö nippu sinne tosta? Danke. Noin. Siinä roikkuu. Siinä on se. Shifteri on irti. Tää oli vielä toi nopeusanturi. Onko se ihan vaan kiertämällä siinä? Tässä on ihan siis sähköplugi vaan tästä. Niin aivan. Tarvi sen kummemmin mitään ihmisellä. Niin sieltäkin tulee elektroninen tieto sitten tonne. Joo, toi on semmonen, olikohan toi joku Dakota Digital, sellainen sarja, mikä tulee tähän 400 lootaan, niin se antaa sitten tonne nopeustien. Täältä saa hienon kuvakuvan. Joo. Tämä on tää saksin nostimen huono puoli, ettei oikein tilaa tässä. Niin, helmojen alla työskennellä. Tämä on siis entäs noin valikat niin päästään tänne väliin. Niin ne viimeiset kehdon pultit ei mahukkaan sieltä aukeaa. Joo, väärin mä muistin, kyllähän täällä on lisää pultteja vielä. Tuolla. Mut nekin on ilmeisesti 6-3. On joo. Tosta noin. On toi bensaliini tehty ihan hydrauliikka osin. Joo, siihen suorattimelle asti sit se on AN. Niin tähän asti. Joo, se on teflonin putkeeseen. Joo. Se on 12 millistä rosteriputkeen se bensaliini. Niin, se on ihan kovaa putkea. Joo. Tää on muuten hyvä, se aukeaa, mutta sitten se vääntää ton avaimen tonne jumiin. Niin Perus. voi olla, että joudutaan vähän lyhentää taas avainta. Joo, niin se täytyy. Näin se homma etenee. En tiedä, vaikka mulla olisi ollut jo tämmönen avain tehtynä. Kun Niin, mä oon sen varmaan laittanut. todennäköisesti. Nyt on 2 ainakin. No, tässä kohti ehkä se kuusiokanta voisi olla järkevämpi kuin kuusiokolu. Niin, sitä pääsit lenkillä vähän muljaamaan. Nyt tää kyllä lähtee ihan nätisti. Siis mitä nyt on kaikki irti? Joo, vahva ehkä. Niin, kyllä se huomaa sitten, kun ollaan tunti ryskytetty sitä, eikä se liiku mihin. Sitten se todennäköisesti tarkoittaa, että siellä on vielä yksi kiinni. Jep. Joo, nostetaan ylös ja loota alas. Auto ylös, louta alas. Joo. No mikä ihme tää nyt sitten? Se on sellainen patenttitunkki. Siinä on 2 haitaritunkkia ja Joo, täällä voi säätää vähän tätä kulmaa, että missä se nostaa. Laittaa vaihelaatikon alle. ei että. Sitten se on vielä rullat tuolla, niin sitä pystyy liikuttamaan. Tällaista ei saa temusta. Ei ainakaan vielä.
Meillä on nyt erikoistunkki auton alle viritettynä. Joo, tässä on tällä alumiinilevy nyt sitten, niin sitä saa vähän liikutella. Kaiken kaikkiaan erittäin asiallinen patentti. Joo. Yhtään ei edes pelota tollanen viritys. No joo, nyt ehkä ollut vähän huonompia. Oo. Sellainen, missä on kuoleman pelko on jokaisen liikkeen kohdalla läsnä, mutta tää on ihan turvallinen. Kyllä se pitää jokaisen kokea, että on niinku selällä maassa ja polvet ja kädet sitten pitää laatikkoa. Se on kokeiltu joskus, mutta ei enää pysty. Nyt tehdään asiat niinku turvallisesti. Jep. Lasketko autoa vähän alaspäin? Niin Yes. sellainen Tuo. 30 senttiä. Joo, vähän vielä. Jep, siitä. Koitamme. Ja nyt teoriassa pitäisi olla irti, mutta sitähän nyt ei tiedä ennen kuin kokeillaan. Onko sulla nyt niinku siinä tunkin päällä sitä painoa? Jos... Joo. Vähän lasken tätä. Niin. Saadaan irti se tuolta ylhäällä. Joo, Sieltähän se lähtee. Se ottaa vaan kiinni tänne. Sä oot myös laittanut vähän jonkun verran tuota marjamehua tonne. Joo, sieltä tulee pikkasen. Nyt se periaatteessa pitäisi mahtua kyllä laskemaan, että katsotaan miten menee. Niin, ja sitten kohta voidaan nostaa autoa pois alta. Sitä me voidaan tehdä kanssa. Sitten nähdään Se on vaan vähän hätäinen, kun ei tiedä, että onko tässä nyt joku Niin. nakeli vielä. Sittenhän me hyvin näin nopeasti nähdään, jos sulla on joku sähköjohto siellä kiinni. Joo. Parannusehdotus tuohon sun keventimeen voi olla, että sä laitat kuusio kannan sinne päähän, että sitä pääsee akkukoneella pyörimään. Ei huono. Tää on itse asiassa niin herkkä, että pystyy tästä käsin. Tää on Niin. vähän turha, kun tässä toisessa on tää Toi kampi kiinteä paikalla. kampi, niin tää voisi Tässä kampi saada pois. lyhentää vaikka. Niin, siinä on niin vähän loppupelissä painoa tuollaisen Niin. kierretangon varassa. Kuitenkin teoriassa auton nostamiseen käytetään näin. Niin. Tuollaisella saksimallin tunkilla on kyllä paljon käyttöä. Sillä pystyy oikoon korjaa ja tehdä vaikka jo mitä kaikkea. Joo, paitsi autoa silleen kannata. Auton nostamisesta ei kannata käyttää, mutta Ei tosiaan. kaikkeen muuhun viritykseen. Ja sieltä vähitellen tulee. No nyt tunkki olisi niin alhaan kuin se menee. Tuolla on joku vähän. Onko tossa joku? Täällä on joku letku vähän väärän puolella. Sitten voisi ihan varovasti alkaa nostaa autoa. Sanoit, että sä et nosta niin nopeasti autoa ylös, kun vaan Täysillä. suinkin onnistut. No niin, mä Pieniä nykäyksiä. Jaha, heti jää jumiin. heti jollain naketin. Vielä. Vielä. Oho. Vielä. Ootas. Joo. Vielä voi. Nyt se on vapaa. Nosta vielä vähän, niin saadaan rullattua tää loota sinne. Noniin, nyt me saadaan se sieltä etukattoon. Rullaa. Pitäisikö meidän toi... Öljy siivota tässä. Joo. Ja otetaan turbiini pois, niin se ei turhaa tipaha sit siitä.
Kom i här. Kom i pappa. Oi, voi, ai. Verkon paino, siitä on lähtenyt maalitkin. Vähän tuli vielä sotkua. Ei se ihan tainnut niin alas laski. Katsopas vain. Se on hänessä. Se olisi siinä nyt. Sehän meni aika kivuttomasti. Joo. Sanotaan, kun mä olen ollut kertaakaan siellä montussa. Silloin se oli No melkein kotit kardaan. Niin. Mut siinähän niitä nyt voi vertailla sit vanhaa ja uutta. Kuten huomaa uudessa ja vanha ero on ainoastaan väri. Joo. Ei mitään muuta. Joo, seuraavaksi meidän täytyy sit aukaista tää ja ruveta selvittää, että minkä takia se kolmosvaihde ei aina löydy ajallansa. Mut se on nyt sit seuraavan jakson hommi. Seuraavassa jaksossa varmaan sitten voidaan ihmetellä kans lisää tuota LS-moottoria ja ties mitä kaikkea keksitä. Joo, siitä täytyy sen loput purkaa. Ja hei, seuraavassa jaksossahan varmaan katsotaan myös pikapi uutta laatikkoa. Joo, aivan. Pidetään se jännityksenä vielä. Sitten jos haluatte, että avataan tää risa, että jos sieltä löytyisi jotain. Eiköhän mulla laiteta Overdrivelle se myyntiin kovaa rahaa. Joo. Koe käytetty. Niin. Toimii. 15 vuotta koe käytetty. Mutta joo, jos haluatte, niin laittakaa kommentteihin, niin vedetään se halki ja katsotaan, että löytyykö siellä syy, että minkä takia se luistaa. Tuosta rälläkällä. Rälläkällä tai jopa sorvilla. Tai puukkosahalla. Niin. Joo, eihän siinä. Seuraavaan jaksoon sitten. Noniin, moro. Moro. Tässähän meillä on perinteinen Chevroletin 400 vaihteisto. Ja se miten tämä toimii, niin täältä akselia pitkin tehot tulee sisään. Ja täältä sitten kardanin perästä poistuu te unelmat ja haaveet.